eli Lahden kuulossa. Kuten lauletaan Viittojen yhdistyksessäkin, on pitkän saran kuulovammaisten hyväksi vapaaehtoisesti töitä tehneitä. Ja vuorossa on nyt ansiomerkkien jako, ja sen tulee suorittamaan Esa Kaleva. Jos mä saisin pyytää tänne ensimmäisen ansiomerkin saajan, joka on Sanni Valtonen. Kuuloliitto on päättänyt antaa teille, Sanni Valtonen, liiton pronssisen ansiomerkin ansiokkaasta työstämme maamme kuulovammaisten hyväksi. Helsingissä 6.9.2014. Antero Penttinen, liittohallituksen puheenjohtaja, ja Pekka Lapinleimu, toiminnanjohtaja. Seuraavan henkilön, jos saisin pyytää tänne, on Raija Virtala. Kuuloliitto on päättänyt antaa teille, Raija Virtala, liiton pronssisen ansiomerkin ansiokkaasta työstämme maamme kuulovammaisten hyväksi. Helsingissä 24.4.2014. Antero Penttinen, liittohallituksen puheenjohtaja, ja Pekka Lapinleimu, toiminnanjohtaja. Seuraava henkilö, jos saa pyytää tänne, Seija Estola. Kuuloliitto on päättänyt antaa teille, Seija Estola, liiton pronssisen ansiomerkin ansiokkaasta työstämme maamme kuulovammaisten hyväksi. Helsingissä 24.4.2014. Antero Penttinen, liittohallituksen puheenjohtaja, ja Pekka Lapinleimu, toiminnanjohtaja. Seuraava ansiomerkin saaja on Kaisa Pasanen. Tervetuloa. Kuuloliitto on päättänyt antaa teille, Kaisa Pasanen, liiton pronssisen ansiomerkin ansiokkaasta työstämme maamme kuulovammaisen hyväksi. Helsingissä 24.4. Antero Penttinen ja Pekka Lapinleimu. Seuraava merkin saaja, Sari Lindgren. Kuuloliitto on päättänyt antaa teille, Sari Lindgren, liiton hopeisen ansiomerkin ansiokkaasta työstänne maamme kuulovammaisten hyväksi. Helsingissä 6.9.2014. Antero Penttinen ja Pekka Lapinleimu. Seuraava merkin saaja, itse Raija Liirviikinniemi. Kuuloliitto on päättänyt antaa teille, Raija Liirviikinniemi, liiton kultaisen ansiomerkin ansiokkaasta työstänne maamme kuulovammaisten hyväksi. Helsingissä 24.4.2014. Antero Penttinen ja Pekka Lapinleimu. Seuraava henkilö, Ella-Maija Luostarinen.
Kuuloliitto on päättänyt antaa teille Ella-Maja Luostarinen liiton kultaisen ansiomerkin ansiokkaasta työstänne maamme kuulovammaisten hyväksi. Helsingissä 24.4.2014 Antero Penttinen ja Pekka Lapinleimo. Kiitän kaikkien meidän ansiomerkkien saajien puolesta, kun meitä olemme saaneet näin kunnioittavan ansion mitalin tekemästämme vapaaehtoistyöstä sekä paikallisjärjestöille että Kuuloliitolle. Kiitoksia. Ja vielä piirien jako. Ja sen saa Terva Hakala. Ja toisen viirin saa Pauli Turunen. Ja onnittelut kaikille ansiomerkkien saajille.